Valoisa kesäyö tunturissa vie ajatukset kaikkiin niihin hetkiin, kun näitä kairoja on saatu kulkea. Jo 10 vuotta sitten vaellettiin pohjoisen erämaissa yhdessä, palava into silmissä. Ja sama into on yhä tallella. Vaikka nykyään reissut taltioidaan myös muiden iloksi, ydinsyy suunnata tunturiin on meidän Sakin ystävyys. Tärkein tarina ei tallennu muistikorteille, se kerrotaan saaliskuvien takana. On hienoa taas kääntää retkikirjassa tyhjä sivu ja kiitollisena huomata, että on uuden erämaaseikkailun aika. Siellä on jotakin. Siellä on ensimmäinen rauttu. Rauttu. Ja jätkät, minkälainen homma? No, se on vanhakin ketut kaivettu naftaliinista ja täällä sitä mennään nyt. Mukava olla tässä reissussa tällä porukalla ja vähän lähteä kalaan pyyntiin. Otin 6 vuotta talviteloilla. 6 vuotta piti poikia houkutella. Oli kaikenlainen perhesyytä, lapset mukaan ja oli jälkikasvua tullut. Ja muita tekosyitä, mutta nyt tosiaan Fisketour 10-reissu käynnistynyt. Ollaan tässä kävelty vähän matkaa tällaista metsämaisemaa ja kohta ylitetään joki backcraftilla ja sen jälkeen siirrytään hiljalleen kohti tunturimaisemia. Joo, kyllä tämä on ihan yhtä juhlareissu. Viime reissujen vakiokasvojen Samuelin ja Tepon lisäksi niin nyt on tosiaan vanhoja legendoja Mikael ja Karri mukana, alkuperäisjäseniä. Valitettavasti Juho ei tälle reissulle päässyt, se on Toipilaana nyt, mutta pidetään Juhon henkeä yllä ja meillä on Juhon tekemä reitti ja kohdesuunnitelma. Joo, ei täältä löydy. se laitat samalla. Samuel, onko kalallisia tavoitteita reissulla? Ei ainakaan näissä tunnetuimmissa Ei. maailmassa. Kuha isoin. Oh. No niin, yksi heitto, yksi kala. Saa ne esitellä. Samuel Nöyräjääskä. Aivan varmasti hauki ottaa. Nyt. Siinä on. Siinä se on. Onko hauki? Ei oo hauki. Oli. Rantauttamisesta ei puhuttu mitään. Kalajoki. Joo, nyt mulla on otettu, täällä ei tarvitse enää pitää. Saatko tuonkin lasvata? Siinä on ne vapaat on siinä alussa.
No niin, nyt kun tosiaan juhlavuosi kyseessä, niin jotain spessua mulla on teille. Ja sille oli syysä, niin kuin Teppo Nokkelana poikana arvasi, että mä pyysin, että älkää ottako lippiksiä mukaan. Niin nyt voitte tosiaan ne Vapaa-Leijonan lippikset polkea kunttaan. On Fisketur juhlalippikset. On kohobrodeeratut Fisketur lippikset jokaiselle. Eikä löydy edes Vapaa-Leijonalla kaupasta tuommoisia. Ei löydy, nää on aivan uniikit. Teille tehty. Aika semis. Tosi hyvä. Saiko Karri lähi? Ja se, että meneekö täältä vai yli ja tästä nousee. Äijät kulkee täällä naama kiinni kuntassa. Illat on vähän vielä raakoja, mutta... Ananas on kypsä. Mä just sanoin, että älä ota siitä, ettei se mene rikki. Ylikypsä. Tää on sama kuin tuolla Ratcherissa. Onko kellään teippiä? Ja yhdellä haukulla. Yhdellä haukulla. N-Y-T. Nyt. Oliko Samuella vähän enemmän? Ei tossa tullut hirveästi kuvattua, kun saateli vettä ja tiukkaa nousua painettiin. Nyt ollaan jokunen tunti noustu. Ja maisema on aika hieno. Ylitettiin just puuraja. Sadekin hetkeksi lakkas. Meinaako tulla reilusti vettä tänne? En tiedä, kyllä se on ihan herrassa, että miten se nyt ei sada yhtään, mutta tuolla käteen osoittamassa suunnassa on saderintama, joka äsken pyyhki meidän yli. Mutta aika maltillisia, 0- muutama milli tunnissa ennusteita. Vieläkö se on? Kalliot täällä. Hyvän näköinen paikka varmasti. Kyllä olisi alla ollut. Alkaa ensimmäinen leiripaikka häämöttää horisontissa. Tää on periaatteessa tämmönen välietappi, eli ollaan tossa yksi yö, ettei tuu niin pitkää taivallusta ja siinä on toisaalta ihan hyvännäköisiä tunturijärviä, niin heitellään niitä sitten jonkun aikaa ja jatketaan huomenna sitten vielä toinen about 10 pätkä sitten sinne Kohdejoelle varsinaiselle kalamestolle, missä todennäköisesti ollaan kuitenkin suurin osa ajasta tällä reissulla. On kyllä nättiä. Tuolla taas. Se jotenkin oletti, että tai katsoin tässä hommia, että no niin, 10 pistää, se on pelkkää sadetta, pelkkää sadetta. Joo. Vähän on niitä juhlaa nyt. Kaikki on kotiin päin.
Eka heitto uudessa paikassa, aina jännittävää. Mikä toi haara-asento on, Teppo? Paremmin ottaa kova. Tää on kova vastariin tuonne kaloille, niin pitää olla vielä aseen. Mulla on perho tässä, että jos mennään tuikin, muuten se on tässä vaan näin, ja me vedään uistinteen. Vähän haisken. Oikein huutaa, että siellä pitäisi suolaan päästä jonkun kaverin. En mä katsomassa. Ja muut lähtee rannalta heittelemään semmonen tunnin ilta tai myöhäisyön pisto ja sitten nukkumaan. Semmonen suunnitelma. Jotain tuli. Joo. Tässä on hyvä olla viddalla. Me ollaan täällä meidän salaisella kaukaisella järvellä ja ensimmäisen illan pikkuinen ruokakala tossa ja kautta aikaan ensimmäinen mun kohdalla tämän kaltaisella. Jaa, mikäs väri se toi on? Tää on tällainen. Toimi hyvin. Toimi hyvin, oli ärhäkkä. Toi on ihan passelin kokoinen ruokakala. Mahtuu meidän pienelle pannulle. Joo, ja kato kuinka kaunis. Hei, peli on avattu. Mahtavaa. Peli on auki. Tuohon. Hyvällä reisun päällä. Pikku illallis. Näyttää kyllä hyvältä. Onneksi muut hoistan kalapuolen, kun itse en saanut mitään. Siitä se ajatus sitten lähti. Siellä samppaliinikin veteli. Samppaliinikö veteli kanssa? Joo, sehän veteli kanssa. Huutoja kuuluu. Näytä vähän tänne suuntaan. Joo. Mä tykkään. Tuommoiselle elektroniikkavetteelle. Siellä on niin kuivakaappi. Se on niin jääkaappi, mutta siellä on kamerat ja kaikki tuo. Ja uuteen aamuun herätty ja mitä meillä tänään valmistuu? Vähän punalihasta. Siinä on se mitta, mitä sitten saadaan pannulle nostaa. Tuota isompaa jota kukkaa. Tässä vaiheessa mä oon iloinen tästä ruokaryhmän järjestelystä, mikä meillä on tällä reissulla. Kun tällä puolella meidän ruokaryhmässä paistuu taimen, tai mitä teillä on siellä? Joo, meillä on pikapuuroa. Joo, meille ei ole enää kaikki yhteistä, kun meillä on selvät ruokakunnat. Ei ole minkäännäköistä semmoista niin hybridiajattelua. Kaikkea kaikille. Nyt on sellainen tuoksu ilmassa, että nyt pitää pikkusen vaihtaa ja mennä tämmöisellä aivan niinkä tumman puhuvalle. Taimen se sitten tietää, mihin nämä ihmisen aivotukset osuu. Tai rautu. Ei. Niin, tai rautu. Tuossa Samuel oli saanut rautukontaktin tuossa. En tiedä, onko nyt tullut muilla, mutta... Okei. Sillä lailla. Toihan on melkein jopa niinku Fisketour-väri. Sä et oo ehkä niin sen ollut niillä reissuilla, mutta tää on ollut meillä semmonen väri, joka on pelannut aina. No. Joo, varmasti. Et ei me huonoin olla mekään, jos Sensei Mikael valitsee sen. Just.
Tässä kun on kristallinkirkas vesi, niin näkee kuinka mahtavasti ja jyrkästi syvenee tuonne. Tämä on tällainen vaalea kivipohja ja sitten on tuollainen vihreä raita ja sitten on tuommoinen syvä sininen. Usein siitä syvän ja matalan rajassa, niin usein siinä pyörii kalaa. Ei välttämättä ole järkevää heittää ainakaan tonne ihan maksimiin. Ainakin rannan suuntaisesti on aika hyvä. Jep, se on mahdollisimman pitkä se uistin siinä todennäköisellä kalan paikalla. No nyt meillä on siellä jotakin. Nyt siellä on jotakin. Kitka laulaa, mutta sulla taitaa olla tämmönen aika niinku herkkä toi säätö. Noi pojat vei meidän haavit, et meillä ei ole nyt haavia, mutta yritetään selvitä. Ottaa Pohjoiskalotin rantaan. Lapin miehen rantautus. Minkä kokoinen oot sä nähnyt? En mä kunnolla ole nähnyt, mutta... Ei se taida mikään ihan monster. Jätti, mutta... Upea tämmönen ranta. Oi on se. No ei kun näytti. Näyttikö valo kävi siellä? No, on se kuitenkin silloin jo vähän pyrstöä. No hei. Hyvä. Mahtavaa. Hieno homma. Katsotaanpa minkälainen. Se tuli siihen, minkä sä valkkasit Se siihen. tuli siihen, joo. Ei se oo turha mies. Ei. Sellainen. Tosi hieno kala. Ei olla nyt ainakaan, ellei noi pojat oo saanut, ei olla tästä vielä isompaa saatu, mutta tossa on jo selvästi niin kuin pulleempi kala. Joo. Onistain. Kyllä. Eikä hullumpi mieskään. Sori, oli pakko käyttää yhden kerran. Täällä tunturissa rohkaisua tarvii aina. Ihan hyvä tälle kävi äsken jäppisessä. Meni ihan syvä ja matala raja rannan suuntaisesti ja pari sain tossa vetämällä. Jäppinen on siis meidän lempinimi Jäpittäjälle. Se selvennetäänkö se tässä vaiheessa? Ihan validi tarkennus sinänsä, en pistä pahaksi. Ja lotolla pari kalaa tuolta eri väreillä, toinen vetämällä ja toinen heittämällä räftistä. Ja laitoit loton vetämään. Laitoin loton vetämään ja hyvää tuli. Katsokaa ihailkaa, kun nyt sen juuri lähdetään täältä ja nyt jysähtää semmonen 2,2. Opa. No niin kuule hyvältä näyttää tuo minun vaapunuinti, että niin sanoisin, että siihen voisi vaikka kalaa tarttua. Alkoi kalaa tarttumaan? Ei kalaan kallaa enää jäljellä. Nyt siirrymme seuraavalle järvelle, eli joelle. Ei vain oli hyvä järvi, tästä tuli sopivasti ruokakallaa ja oikein somaa leiripaikka. Ja tässä on vähän ripsinut ja rapsinut ja ukostellut ja paukutellut, mutta nyt me lähdemme tuonne jokihommaan. Ja sairaudetkin on selätetty. Kyllä. Kukkosta. Joo, aika lujasti. Limpsis, lampsis, jalkapatikalla, patikalla joo. Köröttelen.
joko heittämälläkin. Akselle olisi semmonen, että tarjous omista retkiä laittaa muille vaan silloin kun video on päällä. Mutta muuten ei. Maistuuko matkanteko? Matkantekohan maistuu. Vähän märkää on meillä. Vähän satelee. Vähän on märkää muutenkin tuo maaperä, mutta joki lähestyy ja mieli on hyvä, niin tästä jaksaa. Läksin suolle sotkemaan, niin on niin. Läksin suolle sotkemaan, niin on niin. Na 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 niin on niin. Na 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 niin on niin. Laitoin paitaani pajulle, niin on niin. Laitoin paitaani pajulle, niin on niin. Na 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 niin on niin. Na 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 niin on niin. Otto! Samuel. Kato tämmöistä, se on välillä se videotuotanto, että pitää tehdä aatoksia, jotka ei ole niin. Oi että. Eikö kellään ekalla heito? Matojoki. Veisamon. Tämmöstä se on näillä Norjan joilla, että täällä niinku vierekkäin heitellään ja vuoroa odotellaan. Ei auta. Täällä me ollaan. Nyt ollaan tosiaan vihdoin saavuttu tänne jokilaaksoon. Tosin tää joki ei välttämättä ole se, minkä rantaan laitetaan teltta. Jatketaan ehkä vielä tän yli seuraavalle. Tän päivän etappi oli suurin piirtein saman mittainen kuin eilinen, mutta jotenkin ajattelin ainakin itse, että kun vähän niin kuin laskeudutaan, niin olisi pikkasen helpommin, mutta kyllä tänäänkin sai ihan töitä tehdä, että perille päästiin. Ja siellä on kala. Ante. Aito ja oikein. Ei oo. Monen sopiva taimi. Onko haavia? Iso kala, Kale. Iso, hyvä kala. Onko saman haavi? Ei tarvitse. Ei tarvitse. Tuleeko Lapin miehen rantaa tässä? Tulee ihan Lapin miehen rantaan. Ensimmäinen kala joelta. Saajana Gare. Gare du Nord. Välineenä. Oliko papukaija Lotta? Iso koko vielä. Tämmöstä taimenta täältä tulee ja tässä jos haluaa alkaa miettimään pikkukalajäljitelmiä väriskaalaa, niin tämmösiä tältä suusta tuli sitten. Siinä on tämän joen streamerin väri tällä hetkellä. Leiripaikka tässä. Kohta sataa.
semmonen kevyet 12,5 tuntia kävelyä tänne erämaahan valehtelematta Lapin lisällä. Ja nyt se on tässä. Miehet voipii aika hyvin. Ja nyt nuudelit ja sitten Potlojo. potlojo ja huomenna sitten alemaan kalahomma. Joo, komeat on paikat. Tuolla vähän matkan päässä niinku hyvännäköinen järvi ja sitten me teltta isketään tähän tämän joen varteen. No niin mitä tehdään? Niin laitetaan. Aika hyvä. Himpan päälle. Mutta oli sen verran tiukka toi kävely, että jopa Tepon laulu jossain vaiheessa hiljeni. Niinkin voi käydä. Nähtävä. Ei, mä siinä. Uuteen aamuun jälleen herätty. Teppokin on saanut puurolleen kaneelia. Ei se muuten mene alas. Mäkkä, kaneeli ja sokeri. Mikä on meidän päivän planeeri? Katsomme tästä tätä lähijokkea Ämähkäjärvellä. Suolakala-astia juuri syötiin tyhjäksi. Nyt voi olla, että vähän täyttä kampetta lähdemme hakemaan. Lähialueita tässä ensimmäinen päivä. Tässä on tarkoitus pitää peskämpiä ja vähän piempää. Olisiko tänään jo semmonen päivä, että olisi tälle käyttö? Se ei ole aina niin, että kun tieto lisääntyy, niin tuska lisääntyy, vaan se on joskus niin, että kun tieto lisääntyy, niin kamppeet vähenee. Ei tarvitse nämä tehdä. Tää on oikeastaan ainakin mulle melkeinpä se paras kohta koko vaellusta, kun ollaan laitettu perusleiri pystyyn ja lähdetään niinku perusleiristä käsin kalaa. Ei tarvitse kantaa se enempää kuin mitä kalareissulle tarvii. Aika kova ja kylmä tuuli on meiltä puhallellut, että ihan hanskojaan pitänyt käteen laittaa. Noi Karri ja Teppo lähti tonne alajuoksulle päin, niin me lähdetään ylävirtaa päin ja mennään ehkä tonne järvelle heittelemään. Katsotaan kumpi porukka vie tämän päivän saaliin. Taas se on jännää. Jännän äärellä. Täällä on kärkijoukot tiedustelemassa uusia mestoja. Milläs mennästä lähteä? No nyt ollaan päästy niinku pelipaikoille. Perho ja Virveli on mukana kumpikin. Ja vaikka matkalla on ollut mukavia järvikohteita ja pieniä jokiakin, niin nyt on kuitenkin se, mihin niinku tällä reissulla ollaan pyritty, tämä huudi täällä. Mukavan näköinen kosken loppuliuku, tämmösiä suvaheita ja joki jatkuu tästä molempaan suuntaan tosi hyvän näköisenä. Anna palaa vaan.
Onko kiinni? Heti oli tärppi. Joku hopeakyökin tuo ajalla. Näkikö? Oi että, hienosti iski ihan läheltä. Mie näin sen, kun se tuli ja ui. Siellä on ihan nätti taime. Onpa hienoa kalastusta, kun ihan metrin päästä iskee. Hienoa, kun kirkkaassa vedessä näki se ensimmäisen isku, joka meni vähän ohi. Toisella päätyi sitten voissa paistettavaksi. Karjatti sieltä. Mitä se otit? Täällä tuli tämmönen ruokataneli. Suvanto antaa tämmösiä hieman runsaampia. Ja virran loppuliuku antoi semmoista vähän pienempää. Mutta tämä on aivan mukava jo tuohon pannulle pistää tirisemään. Ja suolapintaa ja ei muuta kuin ääntä kohden. Hei huomenta Norja, hyvin pyyhkii. Lounassuunnitelma toimii näin. Oho, Katto se. hieno kala. Taneli meni. Komea taneli. Teillä oli onnistuneempi reissu kuin meillä. Ding ding. Käyttikö te kuinka kaukana tästä? Olisiko me käyty sen Tepon jöötipaikalla? Käytiin siinä kun laskee se joki, mikä yli mentiin. Pelero. Säikäi. Meneekö se kantena tuohon? Tossa olisi kyllä aikoja vileitä, ne tuossa jäähty, että saatte siitä napsia. Pitäisikö meidän Mikael pistellä vileettä naamaan, kun meillä ei aina kantaisi minkään kylkeen. Se on tämmöisellä tuulisella, vähän kosteella kelillä pikkasen haastavampaa tää nuotion tekeminen. Joutuu frisbeetä käyttämään, että pysyy liekki elossa. Säästetään pikkasen kaasuja ja tehdään nuotion hommina kalat tällä kertaa. Onhan säännöt tulilla mukavat, tässä on tunnelmaa. Samuel tulee tuolta ja kantaa kaloja. Aha. Ja sama, Pannu kuumana vielä. kyllä samaa tahtia kun Teppo tekee fileitä, niin täällä niitä pistetään suuhun. Ai että. Rautu! Oikea meni. Sano niin jotain. Samuel jäi niinku varmaan ainakin 1,5 tunniksi meidän jälkeen ja oli jännitystä, että mitä sieltä tulee mukana. Rautu ensimmäinen ja Taneli. Tari pääsi. Ei nekään ollut tämä isompia. Niin isot vaahtopäät järvellä, että sinne pääsi surffailemaan tuolla räftillä. Aivan mahdottoman. Niin, tässä onkin ihan reilu suvanto. Ei pysty heittämään yli joen. Ei tässä kohtaa myöhemmin kyllä. Mä haen vielä mun reissun ensimmäistä kalaa. Kala.
Tuskin kovin iso. No Semmonen. niin. Onnittelut. Kiitos, kiitos. Kannatti vaihtaa väripalettia. Tämmönen aika tyypillinen tälle joelle kala, tämmönen mukavan pulleen 0,5 kilon ja kilon väliin, varmaan lähempään 0,5 kiloa. Ja sopiva ruokakala senkin puolesta, että jos niinku yleisesti on tää semmonen peruskoko joella, niin silloin on hyvä ottaa sitä, vaikka tää jollekin Suomessa kalastana näyttää alamittaiselta, niin täällä kun ei ole alamittaa, niin on järkevääkin ottaa ruuaksi sen kokoisia kaloja, mitä joessa on niinku reilu. Nappas tämmösen itse asiassa ihan ensimmäinen kala, mitä tällä miehellä on tullut. Hopeisella lipalla tämmönen jännä ärsykeväri. Tuntui pelittävä. Kato, kala kävi. Oi, nyt on hyvä kala. Hyvä kala. Pintavieheeseen. Näetkö mikä pyrstö? Tossa. Se ei sit lähde irti siitä vyöltä. Eli otat vaan sen kameran ja... Mahtava taimen opalla kiinni. Opalla on elämänsä taimen nirhassa kiinni. Ei välttämättä elämäni taimen, mutta elämäni taimen nirhassa. Ajattelin, että hetken aikaa kokeilen vielä pintaviehettä. Tää lähti kerran ohi. Luulin, että oli pieni, mutta toinen näytti, että olikin ihan hyvä kokoinen. No joo. Wow. Jep, boy. Taapa. Hieno kala. Ja nirhassa. Me käytiin ensin heittämässä toi suvanto pitkä ja ajateltiin, että tullaan lopuksi tähän kosken alle, koska tää on niinku ison kalan paikka. Vielä vähän enemmän vetää, kun se on pikkasen tolleen poikittain tossa suussa. Oi. Näytäpä haami. Jäi hyvin näkyy mikä uisti. Onpa kaunis. Wow. Hyvä femma. Come on, Mä ihmeteltiin, että eikö tässä ole isompia kaloja, mutta sieltä tärähti. Tää oli vähän kuin pintaperhastus. Tästä teki niinku spessu siistin se mihin uistimeen se tuli. Wow. Pintaräiskyttäjä. Joskus se on niinku, että se vaatii jonkun tommosen pintan kunnon oikein ärsykkeen. Näytäpä vielä tähän. Päästämme tämän kalan vapauteen, kun on vähän isompi. Meillä on ruokakalaa noita pienempiä. Hyvä suvun jätkä ja... On kyllä kauniin kullaroske. Niin kuin kalastajakin. No nyt Tepolle nirhakoulu. Teetkö tilaa siihen vai heitänkö tästä? Mä voin heittää tästä. Näin. Sitten mä kelaan tasaisesti ja lyön sitä tonne sivulle päin. Niin, pikkasen. Se poukkoilee tuolla. Vähän vaihtelen rytmiä. Nyt se tekee nätisti sivulta.
Joku kalajuttu. Joo. Joskus käy niin, että kala vaan katkoo siimat. Et menee joko tapsi tai peruke muualta poikki ja se vaan menettää välillä kaloja ja se on luonnollista. Ja sitten joskus käy niin, että kuluu puoli tuntia ja joku sun ystävä menee heittää samaan monttuun vastarannalla ja saa taimenen ja poimii sen taimenen suusta sen kaveri juuri menettävän perhon. Ja sitten se kävelee tonne telttaan ja palauttaa perhon. Ja Oliko tää tosi tarina vai tämmönen hypoteettinen? tässä ei ollut mitään hybridihommia. Tää oli ihan tosi tarina. Mikael sai äsken Samuelin aiemmin menettämän kalan ja perhon. Samuelhan menetti sen, sanoi, että se oli semmonen 1,5 kilon kala, mutta se oli todellisuudessa, niin oliko se 600 gramman? Se oli kohtuullisempi. Aika mainio juttu. Veti äsken sinne. Ai että. Oisko se semmonen niin? Tunturivispilä pojilla. Näin valmistuu lettutaikina. Täytyy tuosta niin vaivaiskoivukusta löytyy tämmönen vispilä, niin ajateltiin olevan käyttöön. Niitä joskus kasvaa valmiita vispilöitä näistä vajuissa. Pitää ensin vain kesyttää. Finnmarkkiin saakka kävelty 20 kilometriä, ajettu 4 tuntia ja ei jaksa millään sotkea. Toinen ruokaryhmä tässä paistelee lettoja ja me tuossa paisteltiin kalaa. Ja reissun puoliväli alkaa uhkaavasti lähestyä. 3. päivän ilta ja hienoja kalapäiviä ollaan saatu viettää tässä Täijoen rannalla. Ja vielä Leeni tässä pysyykin, mutta sitten huomenna lähdetään tekemään semmonen ekskursio. Lähdetään katsomaan vähän noita pidemmälle noita järvikohteita ja mahdollisia muita jokikohteita. Ja tässä vielä mietitään, että jaksetaanko tälle illalle vielä pieni yökalareissu tehdä. Huomenna pitäisi aurinko paistaa, Muntuvatakin heitämään mettää. Vaikka täällä tunturissa paljon mettää ole, mutta teepaitaa ja aurinko rasvaa ja isoja kaloja. Sitä on luvassa. Päätettiin vielä lähteä tekemään pieni yökalareissu tässä ennen kuin mennään nukkumaan tähän viereiselle järvelle. Oman järkkärin akun on ohi ladata, niin mennään tää reissu nyt tällä GoProlla tai jos Karri lainaa sen kameraan, niin silläkin voi vähän kuvailla. Käytiin tässä järvellä aiemmin tänään, silloin oli aika kova tuuli, oli vähän hankala heittää ja ei ainakaan saatu hirveästi kontaktia kaloihin. Paitsi Samuel se oli lopulta saanut yhden pienemmän taimenen ja raudun. Mut mitään isompaa ei silloin saatu. Oi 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 oi! En tiedä, mut ei oo pieni. Taimen on, iso taimen. Onks sullakin? Täällä on tuplatärppi. Hyvä kare! Täällä on ehkä 4-9 saattaa olla. Ihan hitusella vajaan 50. Hyvin tärläs. Yes.
Noin! Lätykkä. Aina hommia kuulkaa. Alko tarttumaan. Alkoi kalaa tarttumaan. Se on vähän pidempi vielä. Mitä? Ai, kannatti lähteä iltakalalle. Oli tuplatärpit meillä opan kanssa. Tässä ehkä 50 metriä väliä ja tämmönen nasahti loton kärkeen. Ja ehkä sentti pari pienempi meikäläiselle samaan aikaan. Aika mahtava homma. Suolakala. Teppo saa suolakalaa. Suolakalajärvi. Tämäkin on Suolakalajärvi. Noi Samuel ja Mikael tonne niemen kärkeen. Mä ajattelin, että heitetään tässä vielä hetki kuitenkin aluksi. Mäkin vähän rehellisesti makustelin, että yksi heitto ja lähden tonne, mutta sitten tulikin terävä taraus. Samuelhan se sanoi, että tästä ei ole kukaan saanut koskaan yhtään mitään, niin Silloin se melkein kannattaa jäädä siihen heittoon. Kun sitä ei ole vielä saatu niitä kaloja, niin me saimme. Karri tuu kans! Yeah! Mikä on taiminen tämän mukaan ero? No. Se selviää seuraavassa jaksossa.